No niin, hei vaan. Tässä tulee nyt se lupaamani video tästä näistä uusista systeemeistä, jotka Oriflamella astuu voimaan nyt sitten sunnuntaina, kun uusi jakso alkaa. Ja suurimmaksi osaksihan nämä vaikuttaa vaan niiden mun asiakkaiden toimintaan, jotka tilaa suoraan sieltä mun verkkokaupasta. Eli jotka rekisteröityy, ennen kutsuttiin heitä kanta-asiakkaiksi. Teistä ehkä moni on siellä käynyt joskus rekisteröitymässäkin, mutta koska on tämä tietosuojalaki, niin ne on sieltä ne tiedot puolen vuoden päästä viimeistään niin kuin hävinnyt, jos ei ole niin kuin sitä asiakassuhdetta sitten kuitenkaan, eli jos ei ole tilannut tuotteita sitä kautta, niin ne tiedot siellä ei ole sitten tallessa. Mutta sitten ne, jotka on tähänkin asti tilannut sieltä, niin heidän niin kuin asiakkuutensa jatkuu ihan samalla tavalla kuin tähänkin asti. Ainoastaan ne edut vähän muuttuu ja mielestäni paranee. Ja no joo, mutta siis kuka tahansa teistäkin, varsinkin jos asutte jossain kauempana niin, että joudutte niitä teidän tuotteitanne odottamaan vähän pidempään, jos tilaatte mun kautta, niin te voitte suoraan tilata myös sieltä nettikaupasta ja saatte ne sitten toimitettuna sinne teidän postiin tai mihin te nyt sitten ikinä haluattekaan, että ne paketit tulee. Ne tulee sieltä suoraan sieltä varastolta Puolasta sitten sinne teidän haluamaanne postin tai matkahuollon toimipisteeseen. Ja se on muuten ihan niin kuin minulta tilaisitte, mutta jää se välivaihe tästä välistä pois. Niin. Tästä lähtien tätä koko Oriflame-systeemiä kutsutaan kauneusyhteisöksi. Ja tässä on niin kuin tarkoitus se, että tässä niin kuin, kaikki olisi sillä lailla kavereita keskenään ja täällä voisi ihan vapaasti jutella kauneusasioista ja muistakin asioista, ei sekään ole kiellettyä. Ja että ollaan niin kuin yhtä semmoista suurempaa kokonaisuutta. Ja silloin kun sä tilaat sieltä nettikaupasta, niin silloin sulla on mahdollisuus saada no ensinnäkin ostohyvitystä kaikista sun ostoista. Ihan niin kuin tähänkin asti sieltä on saanut, tähän asti on puhuttu pisteistä, bonuspisteistä ja niitä pisteitä on sitten kertynyt aina niiden sun tekemien ostojen perusteella ja sit sä oot saanut sit taas tilatessasi sieltä kaupasta, niin oot sitten saanut valita semmosesta bonusvalikoimasta itsellesi sitten maksuttomia tuotteita niillä sun pisteillä. Nyt sitten ne pisteet muuttuu sydämiksi ja en tiedä, ne tuotteetkin saattaa muuttua. Et tässä viime aikoina siellä on ollut ainakin pelkästään vaan Oriflamen kosmetiikkatuotteita, mutta sitten ensi viikolla näemme, että mitä siellä sitten tulee olemaan. Ja ymmärtääkseni
niitä pisteitä saa sitten, voi saada niin kuin jostain muustakin kuin pelkästään niin kuin niiden tuotteiden ostamisesta. Mä en ole tästä ihan 100% vielä. Mutta joka tapauksessa, kun sä tilaat sieltä verkkokaupasta, niin sun ei tarvi ikinä ostaa enää niin kuin niitä tuotteita normaalihinnalla, koska sä saat aina tämmöistä cashbackia, eli niin kuin rahaa takaisin niistä sun ostoista. Sä saat 15% aina. Olit sä sitten ostanut millä summalla hyvänsä, niin 15% arvosta sulle niin kun laitetaan talteen niin kutsuttuun Oriflame lompakkoon, josta sitten kun sä seuraavan kerran tilaat, niin se vähennetään siitä sun ostosta, se sun sinne lompakkoon kerryttämä määrä. Ja jotta sulla rupeisi, tai jotta tämä lupaus, että ei tarvitse ostaa enää niin kuin normaalihinnalla, täyttyisi, niin ensimmäisestä tilauksesta saat 15% alennuksen. Ja sitten niistä ostoista, niin se sitten taas 15% siirtyy sinne sun lompakkoon odottamaan sitä seuraavaa tilausta. Ja siis tätä ei voi saada sellaiset, jotka tilaa minun kauttani, koska minä en pysty sellaisia alennuksia niin kuin antamaan. No sitten sieltä verkkokaupasta tilatessa, niin siellä on nyt ainakin tähän asti ollut sellainen näihin toimituskuluihin liittyen sellainen sääntö, että kun tilaat 50 eurolla, niin sitten saat ne tuotteet postikuluitta. Tästä en osaa nyt sanoa mitään muuta sen enempää, muuta kuin että meillä on aina myöskin tarjolla määrättyjä tämmöisiä niin kutsuttuja postikulutuotteita. Eli muutama sellainen tuote, joista jonkun tilaamalla, niin sä vältyt niiltä postikuluilta. Ne on eri hintaisia ja erilaisia tuotteita, että siellä on nyt viimeksi ollut esimerkiksi huulten rajauskynää ja voi olla ripsiväriä ja voi olla jotain voidetta, mitä milloinkin. Ja joo, palkintokauppa säilyy. Ja sitten sellainen asia, että jos sä saat suositeltua jollekin sun ystävälle Oriflamen tuotteita sillä tavalla, että hänkin haluaa tilata, niin tähän astikin tällainen sääntö on ollut, että aina kun joku uusi, tai että, anteeksi nyt kun mä sekoilen näissä sanoissa, eli kun olet saanut jonkun ystäväsi liittymään tähän meidän porukkaan ja tilaamaan, niin kumpikin teistä, sekä sinä että se sinun hankkimasi uusi asiakas, ovat saaneet 10% alennusta siitä ostoksesta. Ja se on niin kuin vain ollut sen yhden kerran, että silloin kun hän tekee sen ensimmäisen ostoksen, niin te kumpikin saatte sitten 10%. Hän siitä omasta tilauksestaan ja sinä sitten sun seuraavasta tilauksesta. Nyt tämä muuttuu sillä tavalla, että joka kerta kun tämä sinun ystäväsi tilaa,
vaikka hän tilaisi joka kuukausi, niin joka kerta sinä saat sen 10% alennusta. Ja sitten sitä saldoa, joka sulle sinne lompakkoon kertyy, niin sä voit kerryttää sitä tai se säilyy siis siellä sun lompakossa 3 seuraavan jakson ajan. Sitten jos sä et ole siihen mennessä sitä käyttänyt, niin sitten se häviää sieltä, että se ei hamaan tappiin asti säily. Ja sä voit käyttää sitä saldoa sun omiin ostoihin ja 50% arvosta niistä sun ostoista. Että puolet joudut maksaa sitten aina itse, mutta niistä kertyy sitten taas ja sillä tavalla voi saada joskus aika sitten semmoisen vähän arvokkaammankin ostoksen vähän edukkaammin. Sitten täällä lukee, että kun keräät niitä sydämiä, niin sieltä palkintokaupasta voit sitten vaihtaa ne kosmetiikkaan. Näistä tulee varmaan sitten näille rekisteröityneille asiakkaille ihan postia kotiin. Mä luulen, että ihan kirjallista. Joo. Ja sitten täällä sanotaan, että voi tulla kaikenlaisia arvontoja ja sellaista. Mutta tämmöinen juttu. Että suosittelen ainakin tosissaan niille, jotka asuu vähän kauempana eikä tarvitse edes joka kerta tilata sieltä, että esimerkiksi jos haluukin yhtäkkiä vaan 3,90 huulipunan tilata eikä muuta, niin kyllä sen voi edelleen tilata mun kautta, vaikka muuten tilaisikin sitten niitä 50 tilauksia sieltä nettikaupasta. Tai vähän pienempiäkin. Mutta tämmöinen, että pistäkääpähän harkintaa. Ja jos jäi jotain kysyttävää, niin be my guest. Yritän parhaani mukaan vastata. Ja jos en tiedä, niin kysynpä viisaammilta. Että kyllä nämä kaikki asiat tästä selviää. Ja ei muuta kuin toivottavasti viimeistään siis huomenna. Mieluummin jo tänään, jos tilaatte, siellä oli jo muutamia tuotteita loppu taas, niin mitä nopeammin tilaatte, niin se varmemmin saadaan sitten kaikki halutut tuotteet. Mutta ei mulla muuta. Mukavaa illan jatkoa teille kaikille. Heippa!